On ihan tutkittuakin tietoa, että jostain syystä tytöt eivät arvosta, eivätkä luota omaan osaamisensa nimenomaan matematiikan ja luonnontieteen osalta, vaikka he on niin kuin tutkitusti maailman huippuja siinä. Ja sitten ehkä kuitenkin se selkein syy vaikuttaisi nyt olevan se, että meillä on hyvin perinteiset käsitykset Suomessa siitä, mikä on tytöille sopivaa, mikä on pojille sopivaa, mitkä on niin sanotusti naisten ja miesten juttuja. Ja me lähdetään rakentamaan, sosiaalistamaan näihin asioihin jo hyvin varhain meidän lapsia siihen, että millä leluilla tytöt leikkii ja millä leluilla pojat leikkii. Ja siitä rakentuu sitten se meidän hyvin tämmöinen vähän stereotyyppinenkin käsitys tytöistä ja pojista. Minkä takia on tärkeää, että naisia saadaan teknologian ja tekniikan alalle opiskelemaan? No se on tärkeää sen vuoksi, että kun tällä hetkellä siellä nyt sitä työtä tehdään pääsääntöisesti, sitä tekevät pojat ja miehet, niin meidän osaaminen ei ole niin monipuolista kuin se voisi olla, jos meillä olisi siellä myös tyttöjä ja naisia. Eli se, että esimerkkinä nyt vaikka tämä pelisuunnittelu, niin tällä hetkellä se on hyvin yksipuolista. Tavallaan, kun siellä nyt ei ole niin moninainen joukko sitä suunnittelutyötä tekemässä, kun sieltä puuttuu naiset.